Aina vasempaan reunaan. Kirveen päästä terän sieltä kiinni. Nostovaiheessa voit vetää tuosta kenttä vähän lähemmäs. Lämmin tässä Heikki tulee. Pääkaveri on kyllä kova puuta tekemään. Oon. Harvinaisen kova. Tätä vähän yli ne lyö. Niin. Joo. Tätä ei tarvitse. Teillä on paljon, että on pienemmäksi tarvinnoita. Kaikkia. Tällä lähdet verkoon ihan heti pääset pilkkomaan. Ei ole vanha keksintö. Autorengas on vanha keksintö. Mä ajattelin sillä aikaa, kun auto on neliskanttiset renkaat, niin minkälaista menoa se oli? Se ei jää kiinni, kun rennosti vaan menee, niin sitä aina lähtee. Sitten vielä pienlapia siihen, napsi niitä pieniä. Vaan sentä reunaa vastataan ja pitkään enää pois. Niin, siinä voi just, kun saa hyvä. Niin joo, to, niin joo, niin sun kaupan. Jos on tuota oksa, niin pitää lukea sitä. No, no, mä pyörän siinä. Aseta vähän, jos se on tuota ilmoisettu. Aseta vähän. Joo, hyvä.